No niin. Kohta se tannertämiseen ja sotapillit soi. No, mutta tuolla jo tarpeeksi, niin me voidaan varmaankin lähteä. Top tykkänä. Te jäät tänne seuraamaan, miten Sievisen kukkoilija saa nenilleen. Joo, mutta se nyt on varmaan sen verran omaa katseltavaa, että ei sovi ihan junnojen silmiin. Kyllä te olette jo tarpeeksi vanhoja siihen. Sitä paitsi, että voitte vielä oppia jotain. Niin, että pölyt penkkiin. Hei. Hei, hei. Kiva nähdä sua taas. Samoin. Mikäs nyt oli niin kiireellistä, että oikein hätäkokous piti järjestää? Se selviää ihan kohta. Joku pystyy, ettei Helena ole kuullut tästä kokouksesta mitään. Se on myöhäistä nyt. Mulle ei päässyt napsata elinkautinen mumminkaan. Jos Helena kertoo meidän suunnitelmista, niin mä pääsen ulostamaan seuraava kerran, kun mä näytän Sepolta. Anteeksi, että olen myöhässä. No niin, nyt kun kaikki on paikalla, voimme aloittaa. Niin, siis osahan teistä jo tietää, mistä tässä hätäkokouksessa on kyse. Ja tiedoksi kaikille niille, jotka ei tiedä, että Lasse Sievinen on käyttänyt taloyhtiön varoja omiin menoihinsa. No joo, siis näissä Taalasmaan Roman puheissahan nyt ei ole mitään järkeä. Itse toi tyyppi tunkeutui talon... Siis tässä on todiste siitä, millainen vehkeilijä tätä taloyhtiötä riivaa. Tohtori on hyvä ja lukee ääneen. Leipää, maitoa, sukkahousut, karvanpoistoaine. Herri Jumala, en mä nyt käytä mitään sukkahousuja. Oikeasti en käytä mitään. Oikeasti en osta mitään. Siis ainoa mitä toi paperi todistaa on, että tuolla tyypillä on karvaset sää. Tässä on joku sekannus. Pikkunen hetki. Mä hän täältä sen oikean paperin. Hetkinen vaan. Joo, eiköhän tää nyt ollut tässä. Kaikille varmaan tuli ihan selväksi, kuka tää taloyhtiön vehkeilijä on. Helena, sä näit sen talouslaskelman. Sano nyt, että mä puhun totta. Mä en kyllä nyt tiedä yhtään, mistä sä puhut. Me ollaan voittaja, me ette mikään yks mummo pysää. Mummi, miksi sä itket? Mitä luulet? Kaikki tässä talossa pitää minun hulluna. Oma tyttären poikanikin petti minut. Sori! Eihän se nyt olisi tullut yhtään mitään, jos saisit jo näitä talkkarinakin heivannut täällä. Ja miksei muka? Sun tulon jälkeen mun elämä on ollut täällä yhtä orjatyön leiriä. Mä oon joutunut vinkkaan sukkia ja kaverit on hengännyt kaupungilla, mutta mä oon vaan ollut kotona. Yritin kasvattaa sinua. Se oli ihan hunnikolla, kun mä tulin. Siis ryyppäsitkin keskellä päivää. Hei, mä oon kohta täysikäinen. Mitä sinä oot? Kauhean vihainen mulle. Eikä mulla ollut tarkoitus saada sinua vihaamaan ummaa muun muassa. En mä sua vihaa. Mä vaan haluan asua sun kanssa. Niin. Kuka mä tämmösen vanhan muijan kanssa haluiskaan? Alkoiko sua kaduttaa, kun sä näet, miten rikki Ulla oli? Eihän se oo kiva nähdä, kun kukaan itkee. No, mutta Ullahan pomputti sua ihan 5-0. Jonkun oli pakko pistää sen ruottuun. Sitä paitsi me voidaan hengää paljon vapaammin. Tai sit ei. Entä jos mut passit jotain Göteborgin mutsia faijallua? Hei, nyt sä liioittelet. Tuskin.
Sen jälkeen, kun mummi kertoo mutsille, mitä mä oon kohdellut sitä. Osahan se olla tosi kamala ja ärsyttävä, mutta se on kumminkin mun mummi. Ja mä satutin sitä tosi pahasti. Ilta? Et sun kanssa taas juoni jotain minun päämenoksi. Eihän tää nyt ole yhtään sitä, mitä sä luulet. Haluaisin ilmoittaa, että mä väärensin taloyhtiön talouslaskelman, että mä saisin mummini Ullan mukaamaan talkkarin hommat. Se oli tyhmästi tehty ja mua kaduttaa. Anteeksi vaan kaikille ja eniten mummille. Tälle taalasmaa.